on mun rakas koira, terrieri ja villakoiran sekoitus. Ja aina kun pystyy, niin mun mukana lyhyemmillä lenkeillä ja paljon käydään metsässä kävelyllä. Mä aina sanon, että Ruutti on kyllä mun paras kaveri. Talvi tuo tietyt haasteet tietenkin treenaamiseen ja jos se on erittäin liukkaat säitä, niin silloin mä kyllä pääsääntöisesti harjoittelen sisällä. Mut onhan se ihan erilaista treenata ulkona ja luonnossa, että kun on kaikki aistit auki ja niin kun oikeasti huomaa sen matka kulumisen, niin se on ihan erilainen fiilis. Mä tuun töistä kotiin, käyn koiran kanssa ulkona, syön ja vähän aikaa lataudun ja sitten lähden lenkille tai salille treenaamaan. Et sitä se, niin kun, se todellisuus mun elämässä on arkena. Mun mielestä se jutun suola, kun rehellinen hetki itselleenkin, että tietää missä menee, missä se kunto niin kuin sillä hetkellä on. Joo, mä silloin Raikka kysyi sitä hommaa, niin mä ajattelin, että okei, me tehdään ensin testijuoksu Nooralle ja tuossa juostiin 6,2 kilometriä. Se meni aika hyvin ja sen jälkeen niin tehtiin ohjelmat ja tuli tämä maratoni ja sen jälkeen Noora innostui ja tuli tähän 6 tunnin juoksuun, mikä oli vuonna 2012. No kyllähän Noora on ollut ihan semmoinen täsmällinen jämpti ja noudattanut ohjeita ja me ei ole koskaan niin kuin menty yli missään, että ne kilometrit on aika tarkkaan suunniteltu ja sitten on juostu ja pitkät lenkithän mä oon tehnyt noin 3 viikon välein ja parasta hetkihän oli vuonna 2013. Eikö hetkinen? 2000, tai tähän lähti siitä, että Noora innostui Spartathlonista ja sitten 2014 niin oli 22-vuotias ja nuorin kautta aikojen nainen, joka vetäisi sen läpi, että kyllä se sykähdytti niin tämä homma, kun seurasi sitä kisaa, että tuleeko maali vai ei ja siellä vielä kuuluttaja kuulutti, että kaikki aikojen nuorin juoksija naisista saapuu ja vielä minun valmennettavani, se oli hieno hetki. Kyllä siinä vanhalla papalla sydän sykähti. Kun me lähdettiin tekemään Sepon kanssa yhteistyötä, niin semmoisena niin kuin punaisena lankana se, että tehdään niin kuin tosi maltilla. Ei rikota paikkoa eikä niin kuin sammuteta sitä niin kuin intoa siihen juoksemiseen. Et se on surullista, miten paljon näitä niin kuin tarinoita löytyy kestävyysjuoksun parista. Niin me ollaan ehkä niinku sieltä ihan alkumetreiltä lähtien niin pystyttykin välttämään se. Mitkä on ihan parhaimpi on nämä meidän pitkät lenkit, missä siis Seppo ajaa hänen pienellä punaisella autollaan ja sitten 4 kilometrin välein sitten antaa juotavaa ja turistaa vähän aikaa ja sitten matka jatkuu. Ja nämä on semmoisia niin kuin lenkkejä, mitkä mä tuun muistaa aina. Sitten kun sä oot siinä huippu-urheilijana, että tää on niin kuin se mitä mä teen. Että sun pitää kertoa keinot, että miten mä pystyn tekemään tätä. Niin tavallaan, että niitä keskustelua ei tarvii edes käydä niin kuin tommosen luottotiimin kanssa, niin se on niin kuin niin kuin todella hieno juttu. Luottohieroja Jari Liimotta, joka osaa niin kuin monipuolisesti ajatella sitä. Ja sit oikeasti, niin kuin, jos sä menet terveyskeskuslääkärille, niin se ensimmäisen sanoo, että, niin kuin, että lopeta toi sun laji. Niin, Noorallahan ei ole kyllä mitään rajoja, että se on vaan miten itse asettaa ne tavoitteet ja rajat. Että ensimmäinen vuorokausi meni 173, seuraavana 183, sitten 194 nuorten maailman ennätys sisäradoilla ja sitten seuraavana vuonna Barcelonassa 208 ja nyt viime vuoden joulukuussa niin naisten Suomen ennätys kautta aikojen paras 221. Ja kyllä mä vaan veikkaan, että tänä vuonna tulee se
10%, tai no ei ihan 10%, mutta 228-235 on niinku haarukassa, että no tulevaisuutta jos ajattelee, niin on pitkäaikainen treeni ja tämähän on, että se vaatii ultrajuoksu monen vuoden rummutuksen jaloille ja mä odotan, että kun hän tulee tähän niin sanottuun 30 ikään, että silloin ne parhaat tulokset tulee ihan varmasti. Ja toivottavasti säästytään kaikilta vammoilta ja pysyy terveenä, niin se on niin kuin elinehto ultrajuoksussa, että selviää ilman vammoja. Ja maltillinen harjoittelu. Että toivottavasti on podiumilla vielä Spartathlonissa, on minun toive. Ja varmaan Noorankin. Ja maailmassa on niin paljon kisoja, että en tiedä, tuleeko Nooralle samanlainen tauti kuin mulle, että mikä oli, että ikuinen Spartathloni sitten olisi pitänyt juosta vain yksi, eikä koko elämä Spartathlonia. Once in life. Ladies and gentlemen, from Finland, Seppo Spyros Leinonen, the legendary Spartathlon finisher. Placing third, 27 hours and 56 minutes. Meillä on aina synkännyt tosi hyvin, vaikka on aika paljon ikäeroa. Suurin unelma on ollut ehkä lähivuosina se, että mä pystyisin niin kuin täyspäiväisesti panostamaan urheiluun ja oikeasti niin kuin täysillä niin kuin fokusoitumaan siihen ja samalla just haastamaan itseäni ja niin kuin näkemään sen, että mihin mä oikeasti pystyn. Et jos nyt ollaan menty vähän niin kuin puolivaloilla ja annettu muille vähän tasotusta, niin tavallaan, että sit pystyisi poissulkemaan sen, että se on ollut se mun unelma. Lateo Delphi-juoksu oli tosi hyvä harjoituskilpailu mulle. Niitä vaikeuksia saattaa tulla vähän yllättäenkin ja se oli kyllä todella upea kilpailu. Ja myöskin mikä osoitti mun mielestä suurta semmoista taistelutahtaa oli se, että mun rakas ystävä Ari Moustala juosi myöskin tämän kilpailun pitkän version. Reitto on aina ollut mulle tosi rakas paikka. Se lämpö ihmisissä ja siinä paikassa, missä vaan huokuu ja rauhallisuus. Ja myöskin mulla on aina siellä tosi turvallinen olo. Sinne jotenkin mun sydän aina vetää uudestaan. Noora täytti 6, niin me käytiin varmaan jo kerran kesässä niin Roodoksella, eli Kreikassa. Ja siellä sitten ajeltiin Vespalla ympäri. Ja mä muistan ainakin sen yhdenkin reissun, kun lämpö oli varmaan 40 astetta ja me mentiin Lindoksen linnalle. Se oli 40 kilometriä ja 5 kilometrin välein aina niin piti Nooran päälle kaataa kylmää vettä, kun se oli niin kuuma se ilma silloin. Roodoksen kaupungilla käytiin aina illalla niin juoksemassa siellä stadionilla ja sitten mentiin katsomaan sinne auringonlasku. Et siitä Noora on varmaan tuon Kreikan rakkauden saanut sitten. Noorahan pelasi poikien kanssa sitten, oli siihen aikaan tyttöfudissa ei ollut niin suosittua vielä ja Noora oli ainoa poika. Niin kuin siellä poikajoukkue sanoo tyttö sitten ja kyllähän Noora on punttisalillakin viihtynyt sitten, että se täytyy sanoa. Joo, mä muistan Noora
juoksi silloin sen ensimmäisen maratonin, kun oli 17-vuotias, ja saatiin sieltä kaverilta maratonin osallistumisoikeus. Ja sitten oli ensimmäinen 6 tunnin juoksu, ja mä olin vähän vastaan sitä ensin, mutta se meni todella hyvin. Ja meni jo 24 tunnin juoksu Espoo Areenalla, ja ei sitä keskeytystä sitten tullut, vaan loppuun asti. No se oli kyllä ihan huima silloin, kun Barcelonassa meni se 2008. Se oli oikeastaan mulle semmoinen iso virstanpylväs, että siitä mä niinku tiesin, että vitsi, että kyllä mä niinku pystyn kehittyä tässä. Se oli kyllä tosi rankka kisa mulle ja mä pystyin viemään itseni ihan äärimmilleen. Mä vaan halusin tehdä sen ja päästä yli sen 220. Se oli oikeastaan semmoinen seuraava steppi, mikä mun vaan oli otettava, jotta mä pystyisin olemaan joskus maailman kärjessä. Sitten tuli ensimmäinen Spartathlonin ilmoittautuminen ja sitä sitten katsottelin ihan videoita etukäteen ja kyllä se oli, että ei millään pysty tuommoista matkaa. Ja aikataulut oli siellä ja niitä seurattiin. Mutta sitten tuli se 196 kilometrin kohta ja raatopussi odotteli jo siellä kylässä. Ja Noora meni siihen telttaan ja sitten se lääkäri tuli katsomaan ja mä näin niiden ilmeestä jo, että nyt tämä tyttö jäi kyllä tähän. Että ihan rauhassa Noora lähti sitten Tuulan kanssa siitä matkaan. Tuula sanoi, että nyt mennään ja lähti siitä. Sitten mä jo pakkasin siinä kamoja ja ajattelin, että oli nyt tässä, että miten mä pystyn sitten lohduttamaan Nooraa tuossa hetken päästä, että kun se varmaan keskeyttää. Mutta sitten ajeltiin siitä se kilometri, niin sitten mä huusin, että ei hitto, Noora juoksee tuolla. Ja kisan jälkeen itsekin, niin mä 2 viikkoa nukuin sillä tavalla, että mä aina heräsin yöllä monta kertaa ja mä olin jossain tilanteessa siinä kisassa mukana, että se oli jännä. Enitenhän siinä varmaan harmitti, että tämä paras ruotsalainen pääsi sen takia menemään siinä lopun ohi, mutta jos mä olisin tiennyt, miten rankka kisa se on, ja, niin onneksi en tiennyt. Tämä Harjun kenttä on kyllä tullut mulle tosi tutuksi jo pienenä, kun me käytiin mun faijan kanssa täällä paljon tekemään juoksutreenejä. Ja oikeastaan täällä se kipinä on syttynyt juoksemaan. Myöskin nyt kun tämä kenttä on uusittu, niin me hyödynnetään tätä tosi paljon mun juoksukoululaisten kanssa. Tämä on ihan mahtava treeniympäristö. Ihan pitkälle syksyyn asti pystytään tekemään laadukkaita treenejä täällä. Tosi tärkeä juttu on ollut, että mulla on ollut 2 kuukautta treenivapaata, jolloin mä oon sitten pystynyt matkustamaan Kreikkaan ja Kanarialle ja lämpimiin olosuhteisiin ja missä on sitten enemmän korkeuseroja. Ja se on kyllä tuonut niinku oikeasti tosi suuren niinku harppauksen niinku mun juoksu-uralle. Okei, mä olen Tompo Jari ja toimin myös valmentajana ja nuorempana juoksin ratamatkoja, jokuisen maratonin ja nyt 2000-luvun alkupuolella sitten keksin sellaisen lajin kuin ultrajuoksu ja sitä on nyt harrastanut reilut 10 vuotta ja kuudessia vuorokauden juoksun MM-kilpailussa 2012 ja samassa kilpailussa syntyi vieläkin voimassa oleva vuorokauden juoksun Suomen ennätys 252,250 kilometriä. Monia tietenkin kiinnostaa, että millaisen laji ultrajuoksu on esimerkiksi maratonjuoksuun verrattuna ja verrataan keskenään lajeja, joista toinen kestää huipputasolla vähän yli 2 tuntia. Toinen, jos puhutaan 100 kilometrin juoksusta, niin huipuillakin menee yli 6 tuntia. Ja vuorokauden juoksu kestää 24 tuntia. Niin se on vähän sama kuin verrattaisiin maratonia ja 200 metrin juoksua. Vuorokauden juoksun maailmanennätyksen rikkoja miesten puolella ei kyllä just nyt ole näköpiirissä, mutta naisten maailmanennätystä on paranneltu viime vuosina useampaakin otteeseen. Viimeksi 2 kuukautta sitten Belfastissa. Uskoisin, että on vain ajan kysymys, milloin miesten Suomen ennätys on päälle 260 kilometrin. Spartathlonin jälkeen oli vähän niin kuin valmistautumista kohti Belfastin vuorokauden juoksun MM-kilpailuita. Koko vuosi tehtiin duunia. Se kevät ennen sitten niitä heinäkuun kisoja, niin panostettiin tosi paljon laadulliseen treenaamiseen. Ne tehot kyllä kasvoi. Oli se aika rankkaa. Mikä oli aika pelastava tekijä oli se, että mä pystyin Kreikassa sitten pitämään 2 viikon treenileiri, jossa sitten pääsi niin kun juoksemaan oikeasti niitä hienoja mäkiä ja
tekemään 2 niin kuin täyspainoista treeniä päivässä. Et se oli kyllä avainasemassa niin kuin Belfastin valmistautuessa. Kisa-aamuna mä olin huomasin, että vitsi, että oikeasti oli semmoisen juoksemisen nälkä. Ladies and gentlemen, welcome to Belfast. Mä oon aika vähän toppuutellut itseäni ennen sitä, että mä en juokse niitä kilometrejä tai tee ehkä niin kuin täysillä juttuja. Sitten tavallaan, kun se kisa alkaa, niin sehän on semmoista odottelua. Sä odotat niitä ensimmäisiä niin kuin tuntemuksia siitä, että johonkin ehkä sattuu tai tuntuu pahalta, tuntuu tylsältä. Tosiaan siinä vaiheessa, kun lähdetään tavoittelemaan sitä 240, niin kysyn pitää olla fysiikka ihan viimeisen päälle kunnossa. Yhdistettynä siihen mielenlujuuteen. Että kyllä se on sellainen periksi antamattomuus ja sitten sellainen nälkä tehdä sitä juttua. Olikaan se Antelin Tarja tuli siihen, että hänelle ei nyt oikein mene hyviä. Sitten mäkin taisin käsien kanssa, että nyt menet siitä hätystä vähän pois. Niin, se meni ja jatkoi juoksuun. Että tommoset tilanteet on tosi antoisia. Heti Belfastin kisan jälkeen mä kyllä tiesin, että mä en kävele metriikään. Sitten se oli hieno hetki, kun päästään juoksemaan ja niin kuin tiesi, että kaikki menee kyllä omalla painollaan, kun vaan antaa aikaa niin kuin paranemiseen. Kyllä se aika hyvin sitten lähti paraneen. Jäykkähän se oli, mutta niin kuin, kyllä se liike sitten tekee sille hyvää. Että se oli kyllä ihan ensisijaisen tärkeää, että mä pystyin olemaan niin kuin koko kuukauden niin kuin pois töistä ja niin kuin parantua henkisesti siitä koettelemuksesta, mutta sitten etenkin niin kuin parantaa myös sen ilkkakuntoa. Siellä takaraivossa oli se, että Spartathlon on tulossa ja valmistautuminen edessä. Ja tiesin, että on seuraava treenileiri jo laitettu kalenteriin ja tälleen. Mutta sitten oikeastaan, kun sitä ei voi muuta kuin vaan yrittää parhaansa tukeakseen sitä parantamisprosessia. Siis kyllähän ne hyvät ystävät pysyy siinä aina. Ja semmoiset, kenellä sun on oikeasti semmoinen niin kuin yhteys, niin eihän se katoa, että vaikka siinä olisikin pari kuukautta, ettei puhuta ja sitten puhutaan taas, niin se juttu jatkuu sitten, mihin se jäi viime kerralla. Mun hyvä ystävä Viveka sanoi myös ihanasti kesällä Kreikassa, kun mulla oli tosiaan Belfastin MM-kilpailut, niin hän lenssi suoraan Kreikkaan meidän kanssa. Hän tuli
mun mielestä 1 yöllä oli Atenan kentällä, me oltiin sitten 4 aamuyöstä. Niin hän siellä penkillä odotti meitä, että se on jotenkin, hän sanoikin, helpompi tavata Kreikassa kuin Suomessa. Että se oli kyllä sellainen tosi ystävän teko, että paljon tietenkin sitten puhelimessa ollaan. Leinosen Seppo otti yhteyttä muuhun, joka on lohjalainen ultrajuoksun Grand Old Man, ja kertoi, että hänellä on tämmöinen uusi valmennettava kuin Noora Honkala. Ja sitten kävi täällä meillä vierailulla täällä toimistolla ja juotiin tuossa kupillista kahvia ja todettiin, että ei muuta kuin aloitellaan yhteistyö. Ja annettiin Nooralle GPS-sykemittari käyttöön ja Seppo alkoi valmentaa. Ja ihan alusta lähtien Nooran matkassa ja on nähty tämä kehityskaari. Sillä tiellä ollaan. Mihin ne mun rahkeet riittää, niin se on sitten se mun maksimi. Että on kyllä ollut ihana huomata nyt, että periaatteessa mitkä on ennen ollut mun maksimeita, niin nyt ne on niinku se mun lähtötaso. Noora on ollut erittäin määrätietoinen ja tavoitteellinen. Tavoitteet on korkealla edelleen. On ollut mielenkiintoista nähdä tää hänen tähänastinen ura ja nousujohtainen sellainen, että tulokset on ollut hämmästyttäviä ja varmaan nähdään tulevaisuudessa uusia ennätyksiä lisää. Me ollaan hyödynnetty Nooraa monipuolisesti yksinkertaisesta laitesponsoroinnista tämä meidän yhteistyö. Ja tässä vuosien varrella ollaan tehty monennäköisiä erilaisia projekteja erinäköisissä kampanjoissa ja toimenpiteissä. Me on tehty videoita ja sosiaalista mediaa ja nettisivuille juttua ja blogia ja tarinaa. Ja pystytty tuomaan sitä Nooran tarinaa tähän meidän esimerkiksi Beat Yesterday-kampanjan yhteyteen. Noora on ollut mukana meidän jälleenmyyjätapahtumissa juoksukoulua pitämässä ja monennäköistä. Mielenkiinnolla me seurataan jatkossakin Nooran uraa ja ollaan matkassa mukana, että Noora on puhtaan urheilukannattaja, mikä on tosi tärkeää myös. Tässä on toivottavasti monta vuotta vielä jäljellä tätä yhteistyötä ja tähdätään yhdessä korkealle. Mulle tosi iloinen yllätys oli se, että Juho Partanen otti Voyantikilta muhun yhteyttä nähtyä mun haastattelun urheiluruudussa. Hän oli vakuuttunut mun lajista ja osasi jo heti ensikättelyssä arvostaa sitä ja sen haasteellisuutta. Myöskin huomattiin heti, että mun lajissa ja heidän yrityksessään on tosi paljon samankaltaisuuksia, joten siltä pohjalta lähdettiin oikeastaan miettimään meidän tulevaa yhteistyökuviota. Ja nyt oikeastaan eletään aika jännittäviä aikoja, että niin kuin vuodenvaihteen jälkeen niin kuin pystyy jättäytymään sitten niin kuin päivätyöstä pois ja sitten keskittymään ihan täysillä niin kuin siihen treenaamiseen ja suunnittelemaan niin kuin pidemmällä aikavälillä niin mun tavoitteet ja niin kuin oikeasti, että miten niin kuin tehdään järkevästi tämä homma. Tehty kaikki parhaalla mahdollisella tavalla. Mä odotin sitä kisaa. Se on aina mulle ollut sellainen tosi niin kuin rakas kilpailu. Et 3 kun mä oon juossut se maaliin, niin mä tiesin mitä odottaa. Kisa-aamuna mulla oli tosi vahva fiilis ja tosi hyvä ja seesteinen olo. Et oli hyvä startata siihen kilpailuun ja lähteä taas sille tutulle ja uskomattomalle reitille.
kaikki meni hyvin. Kroppa tuntuu tosi niin kuin hyvältä ja sykkeet pysy alhaalla. Sitten 80 kilometrin jälkeen jotain tapahtui. Koitetaan sitä vähän tässä. Musta tuntuu, että yhtäkkiä niin kuin, mulla ei ollutkaan niin kuin, semmoista nälkää siihen niin kuin, eteenpäin menemiseen. 100 kilometrin kohdillakin, niin mä huomasin kyllä, että mulla on niin kuin, kroppa on kyllä aika niin kuin, piipussa. Et varmasti olisin siihen 36 tuntiin pystynyt. Et nyt on niinku se aika niinku nostaa kädet ylös. Et ei, tästä ei nyt pidä mennä ylitse. Et se on niinku jotain semmoista, niinku, mitä mä oon niinku pystynyt vuosien varrella niinku varjelemaan. Et siellä pysyy se niinku halu juosta ja ilo juosta. Ja vaikka tulee vaikeat hetkiä, niin siellä on aina se halu. Nyt siellä ei ollut sitä. Nyt sitä oikeastaan niin kuin vasta tajuukin, että se semmoinen tietynlainen vapaus tehdä sitä omaa intohimoaan, niin se on niin kuin ihan ovella.